Hiljainen hetki. Me ootan, että se sanoo sitten, että moi. No sanotaan moi. Moi. Tässä ollaan nyt juhlimassa tätä meidän uutta remonttia. Oikein kynttilä kahvilla. Mikä se oli se hyvä sintin kynttilä illallinen? No niin. Näätä nukkuu tyytyväisenä. Miltä se nyt tuntuu? No mikäs mieli on hyvä. Remppa on tehty. Tietysti jonkunnäköisen päätöksen tässä remontissa. Saa rauhassa. Remontit jatkuu. Niin, saa rauhassa tallilla tehdä omia hommia. Ei tarvitse täällä olla tekemässä. Joo. Katsotaan nyt tätä remppaa tässä. Niin pikkusen kiertelin. Eli punaisia seiniähän siellä tuli. Keittiöhän rempattiin ekana. Senhän te olette nähnyt jo. Se ei ole sen kummempi, mutta ne keittiön värit jatkuu sitten noissa ikkunajutuissa tuolleensa. Sitten tulee sinistä seinää. Sitten tulee parasta kaikesta. Minun susikaappini. Se on best. Sitten tulee taas sinistä seinää ja punaista seinää. Ei tämä kyllä näy paljon, mutta se nyt on punaista seinää. Semmonen remppa on esitelty. Katsotaanko vielä illalla tallilla vähän, mitä siellä on tapahtunut. Siellä voi ihan vilkästä. Niin, mitäs maalarimestarille kuuluu? Ei tässä mitään kehumista. Oletko tänään pyhätöissä? En ole. No hyvä. Olen lapsen kanssa. No niin, hyvä homma. Se, minkä pyhänä teet, sen maanantaina korjat, sanotaan. Mummo sanoo aina. Niin. Ne tippunut tapetit tuohon lattillisten varmaan. Ai perhana. Mä tehtiin se pyhänä. Mm. No ei se mitään, mutta se on pyhä tehtävä. Niin. Koska ne on susia. Se on pyhä tehtävä, pyhä velvollisuus. Niin. Joo, vai semmoista. No, mutta jatketaan vielä tuossa tallilla vähän myöhemmin illalla, niin. Tälle on nyt katsottu tämä remppa. No niin, nyt on kello jo vailla 10 illalla ja illan päätteeksi tässä vielä vähän yksi juttu tehdään. Parikin juttu on tässä vielä saanottava ja koiria käytettävä, mutta tehdään yksi toinenkin juttu teille katsojille ja meille. Hyödyksi. En tiedä, onko siitä katsojille mitään hyötyä. Ehkä siitä ei katsojille ole mitään hyötyä, mutta meille siitä on hyötyä. Ja oikeastaan saattaa sitä olla teillekin hyötyä. Täällähän on ukko. Ukko raktori alle jo kerinnyt. Mitä sä teet? Kondisiokostetta poista kuljettelen ollut, niin tähän koperoon kerrytty. Aijaa. Hydraulikko ja peitossa, niin pitääkin harrastaa. Joo. Käsiä palelee, kun paljaan käsiä tuossa ulkona oli. Laitoin noita hevosajan noita ketjuja. Portin ketju. Paljonko sieltä nyt sitä vettä? No kyllä sieltä nyt vettä. Missä se vesi on? Käsillä on. Kerrytty näin poskiin, niin se vesi tuohon molemmille puolin tähän. Posketko ne on raktorillakin? Kylläpäs mulla nyt rupes kylmämään käsiä, kun tuolla tein. No, tuo on ihan hyvä mieltä, että se tuli pois. Niin, eipähän jäävy aina. Kovin harvoin näköisesti ei ollut öljy tässä, mutta sieltä on tuossa pakkaskaavella, kun ei ole ajossa ollut, niin mennäs vähän jäpistä, että pitää kahtua. Ville tämän toisen puolen. Joo, kato vaan. On vähän semmoinen tämmöinen avokoneen vitsi, jos pitäisi olla katon alla, niin sitten ei tätä ole. Jaa. Tai tullaan se vielä sitä huolimatta kikkoon vesi on kosteus. Jännä, että tolleen niin
vettä tulla. No se hyvä, tuolta vesi hakkee tuonne pohjalle. Niin. Riittävän usein, niin... Onko se öljypohjassa niin kuin se vesi sitten? Se on tuolla peräöljysehän. Peräöljysehän, niin ja se tulla sen vesiin vaan ekana. Niin aika vesi on pohjalla. Joo. Eli se on jotenkin painavampaa kuin öljy. On. Aika jännä. Vettähän tuo ihan selvästi on. Ihan saa puhasta vettä. No tuotahan kannattaa harrastaa sitten. Olikin tuottoisen juttu käyttää auki. Arvelin, että käytän hyödyksi, kun penkkällä olisi jäänyt. Niin, no ehdottomasti. Tuo kaikki, kun olisi jäänä siellä, niin... No sen tiedä, että se on... Se kyllä jääpiittäisi tosissaan. Paljon sä tappat sen jäähillenä siellä öljyn seassa, niin... Niin. Joka suori on tukossa. Joo. No, se on tuommoinen niin homma. Näköjään. Tää päivä on mennyt mukavasti nyt. Ensin meni sitä raivatessa ja siivotessa sitä remppahommaa loppuun ja... Sitten on nyt käynyt vieraita. Ja nyt on sitten tullut ilta. Minun piti lukea sitä yhtä vanhaa opusta, minkä minä kirpparilta löysin, mutta minä nyt johonkin toiseen videoon sitten teen sitä. Joku on, se on aika mainio. Nyt minä lähden lämmittelemään käsiä ja tuo lähti päälle. Minulla tuli minä käsiä. Lukkaset pois. Vähän saa, että... Oi, kun se on ihana lämmin. Vähän on niin täynnä, kun tuli syötyä kaikkea herkkua, että... Hyvä, että taipuu. No, joskus ne siitä. Vieläkin tulee vettä. Ihan on kirkasta vettä. On se. Niin. Yllättävän paljon on. No niin. Nyt sitten se itse pääasia. Tehdään pian assii. Vähän sulle huomisillaks hommia. Joo, minä tarvitsen. Niin. Vähän tuohon alapuolelle ilmo. Sattuko se venttili sattui just alapuolelle? Missä sulla venttili alapuolella on sattu? Tässä alapuolella on vaijat, niin venttiikki on näkyy tyhjällä kohdalla. Oho, onpa tyhjä. Vuottakohan tämä venttiili, kun tämä on tämä tyhjä kohta venttiili? No varmasti vuotta. Mistäs muuta? Arvoin, että se ei räjähä, kun on huononnäköinen rengas. Ei kai se vuottu rengas. On jo monta vuotta ollut kysyni ja vielä pitää ilmaa. Niin, no elää sano mitä. Oi, niin, nyt kaatuu minulta kamera. No tää kaatuu vaan jonnekin. Kamerakin kaatuu. Niin, ei se kato nyt hajoa tämä rengas, kun tuolla on varattuna tähän uudet rengas. Aha, no ei se sitten. Eihän niitä vaihdeta niin kauan kuin pyytä vaihe. No ei se sitten hajoa. Mä oon ollut nähdä tämän näköiset tässä traktorissa. Niin... Onko yhtä on... vuotavatkin? Eikä sitä siitä lähti, kun tämä tuli. Tämä on ollut aika kauan. Jaa. Vai niin? Kun riittävästi, niin huomaa uusien pytimien syntymistä. Niin. Jokohan sitten alakuviikosta ei huomenna vielä, mutta... Vai puoliväliin viikossa, kun olisi jo spesiaali, olisiko? Joo, on vähän viivästynyt. Tämä keli teki mennä näköisiä. Niin. Mutta... Josko se nyt sitten olisi mahdollista kohta? Mutta huomenna sulla on vielä normaali hommia. Kyllä. Normaale. Kato, ruppaako satamaan tommosia tiskirättejä?
sieltä jotain tavaraa on nyt haussa. Jotain tavaraa. Joo, eli se on tuo runko. Sitä on lähtenyt päällinen pois. Se lähti tänne, mutta mä en kerinyt kuvaamaan. Mulla oli niin hirveä kiire siivota, kun oli vieraita tulossa, että saahan ne remonttijutut pois. Sillä välillä on nyt lähtenyt siitä päällinen. Se on siis se purkuauto. Se on vissiin rungon purkuu vielä sitten vai? Jottahan siinä on, en tiedä mitä. Mikä on homman nimi. Mitenköhän tuo niin... Mä en oikein ymmärrä, miten se sitä aiot ottaa. Työnnät siihen sen vai? Että se ei voi työntää. Miten sen mukaan sen saat tuolla? Ai, sulla on tommonen ihme systeemi. Reijän kautta. Rautakangasta jotta hyötti. Kestääköhän tuo tuossa? Kestäskö? Ei. Jos ei kestä, niin sitten ei kestä. En vie vaan noin lähelle toista autoa. Uskotas ajaa tai tuommoista rakennuksia tuommoista, kun ei tiedä yhtään mitenkä tuo kääntyy tuossa. No niin, se menee ylös nuo renkaat. Ei hitsi, sehän osuu ihan helposti. Sehän meni helposti. Miten se noin hyvin meni? Sopi ohjattu, peruutettu, kun peräkärri, kun nostaa vähän ylös, kun tekee ollaan. Nyt mä ajattelinkin, että kun sä nostit ylös, että miksi sä nostit ylös? Aika jännä. Ei silloin jävin nämä, kun nämä etukarret. Joo, no onpa. Pyöriä käännetty. Eihän tätä jaksa työntää, että se... Eihän tämä edes paina mitään, kun siihen työnnät. Joko se. Siinä se on. Tämmönen runko on tässä. Se näyttää kaikin puolin. Tuossa on tosi paha, melkein poikki. Tuolta on tommonen. Melkein poikki tuoltakin. Oi kauheeta. Herran jestäs, jos joutuisit tämmöstä tekemään, sä sit uudestaan tehdä koko rungon. Niin, taas ihan niinku, ihan paska on. Se on kyllä käytännössä niin loppu kukaan ja vaan. Oi hetto. Miten se on noin laatikko tai tuo noin öljyssä? Siinä on vuoskeita, töhket pieni. Hyi helkutti, mikä näkyy. Kyllä sillä on tuota... On sillä näkyy. Ei tämä varsinaisesti ole silleen paljon vuotanutkaan.
mutta tuota... Tää jostain tullut. Kone on siinä, metiikkä. Elä edes liikkaa hallia moisen takia. Mitä sieltä sä otat? Mä purat siihen vaan niinku enemmän. Ai minkä? Tekniikan puolesta. Tekniikan. On tehty ihan kaikista ruokasta paikkoja. Joo. Eikös tässä kannata vaihelaatikko ottaa myös? Niin, kyllä. Sitten kaikki tuommoiset. Onko nämäkin tekniikkaa, nuo akselit ja nuo? On, kyllä. Eli tästä jää raudat. Ai niin, ja nehän siellä jouset mennä sitten. Joo. Niin, tässä on vielä sitten vaikka mitä. Ison näköinen kone on tälleen katsottuna. Auto satunut niin isolta. Tässä se on. Toyota. Se sanoo Toyota. Elä unohda tuota porkkia. Onko se on sitä nautittavaa hommaa? Ai. Olisi sitä konttorilla tykännyt tänne. Ei olisi tykännyt. Ihan on pitsi kuvioinen. Tuosta on jo hävinnyt osa tuosta. Niin, nämä on näitä kiinnikepisteitä. Joo, ei. Mistähän raavoista on tämäkin tehty? Tuonne on tehty uupalakki, niin vähän paksumpaa. Sitten niin. Kun meillä on sattunut eri korkoon, niin nämä korvakot kesken. No joku on tehnyt. Tuossa on tuo... Rikka, mikä alun perin ottaa 2 mm materiaali, se on vähän paksumpi. Niin. Mutta eihän näitäkään korkoja, niin jos nämä tehdään, kun auto on paikalla, niin ei sitä nyt välttämättä sitä korkoa niin vaan näe. Eihän sitä niekään. Mutta ei voi syyttää tekijää. On se joskus joku tehnyt ihan paljon tämän kanssa töitä, mutta se on aikansa kutakin. Näin se on. Onko se? Elää. Vähän elää nyt sieltä semmoista kautta, niin se ei ehkä pitäisi elää. Niinhän tuo vähän elää. Koko runko on ihan semmoinen ihan laakris. Ihan mätää. Mätää runko. Ei tämä ostunomme tässä ennen kestänyt kiipeille. Tämä olisi irrottu korikkappi kiinni, kun tämä niin, on... ei tästä mitään offroadia saa. Ei mitään muuta kuin... Mökistä ulos off. Eikä tästä joukka tämä runko siihen. Ei. Tämä runko joutta, mutta tekniikka ei joutta. Niin ei tekniikka, niin se tarvit kuitenkin kaikkea, kun ei tuosta toisen tekniikasta kaikista tiedä. Ja pitäähän varaosia olla. Niin. Varaosia tarvitaan aina. Kyllä se on nämä ruoat. Kaikissa käyttöautossahan niin, meillä on varaosa. Eikä se sitä ruoasta. No, siinähän se on. Joo, semmonen tapaus tällä kertaa. Sillä se on vähän semmoinen rempulan tunnelma, mitkä mä oon. Ei se ihmeessä vähän rempula oli. Parina päivänä, minkä nyt ajoin silloin, kun tämä tuli, niin ihan tietää tässä tällä. Niin. Se oli silloin se. Mutta nyt on homma tältä päivältä öljyn aika pitkällä. Öljysuodatin pitää näkyy vaihto, se vuottaa öljy. Niin, vuottaa näkyy, joo. Mitenkä vanha liekkä tusihti. Mutta muutenhan tuo ei ole kyllä oikeastaan juuri vuotana, kun venttili kun kopan välistä on pikkusen hionnut tuolta reunut, mutta ei oikeastaan niin kuin vuotamalla vuotanut kostua. Miksi tuossa on tuommoinen teippi ja tuommoinen korkki? Siinä on tuossa ilmanreijässä, ettei mene mitään törkiä sinne. Okei. Okay. Niin tuo on joku maalipurkin korkki. Niin. Tuo ilmanputsari tullakin tuohon. Joo, se niin kuin siihen olet pannut sitten suojaksi. Suojattu. Tuommoiset hihnahässäkät on niin, tässä koneessa. Aavistuksen verran paksumpia hihniä näissä nämä remmit, millä pyörii. Mikä normaalisti. Ai jaa.
Mitä hihnoja nuo niin kuin on? Kiilohihnat on ne on, mutta ne on vähän semmoiset reilut. Niin, mutta tarkoitan niin, että siis tuulettajahihna, kun siinä on ja sitten niin, tuo... Niin, tuulettajalaturi pyörii tuolla sisemmällä hihnalla niin. Ulomalla ohjaustehosti. Okei, okay, entäs tuo... Niin tässä ei ole sitä yhtä hihnaa ollenkaan. Vai ketjuko siinä, vai mikä siinä on? Niin, jakohihna, niin. Ei, kun se on ratta. Rattalla? Rattalla tuolla alapessa se on. Niin se ei näykkä. Ei tarvitse. Se ei näykkä ollenkaan. Ei. Sitä ei tarvii vaihella. Siellähän se on noin koppien alla. No onpas nerokasta. Miksei kaikissa autossa ole sellaista? Sitten hajoo moottorit. No, moottoria voi tehdä monella tavalla. Joo. No mutta onhan siis avensiksessakin hihna. On. Kyllä. Miksi? No se on sitä nykyaikaa. Tyhmä. Vanha kunnon konsti ei ole siinä niinku ollutkaan se paras olevinnaa. Niin. Tuohan on sinällään semmoisen riterin täyttävä tämä moottori. Tämmöisen näillä riterillä olevan moottori voisi käyttää vaikka raktorissa. Niin. Mikäs tää on 2 mikä? Vitoinen vai? Tämä. Vai mikä tää? 4 litraa. Ai 4 litraa. No eihän minä näistä ymmärrä. Niin. Niinkö iso koneessa on tuossa? Niin, se on tuossakin ruuserissa. Siinä on vaan uudempi kone kuin tämä vastaa. En mä tiedä, että se on niin iso kone. No se ei tarvii vääntyä. Tämähän kävi se raktori sitten ihan hyvin. Hyvin niin kävi. Pienemmälläkin kertaa. Joo, mikäs tuossa lukee joku 2H? Se on tämä moottorin malli. Tyyppimalli. Kaikenlaista. Joo. No. Pakoputkihan sulla on vielä ihan hyvä, paitsi tuosta kotiin. Voihan se tuo... Mutta tää nyt näyttäisi ainakin tuosta aika hyvältä. Niin, en tiedä, onko sitten sisältä paskaa. Tuommoinen pätkä nyt vielä on tallessa. No onhan tuo tallessa tuokin, mutta tuo liitospätkä on vähän vuotanut tuosta niin, edellisen toteuttaa. Niin, ja tuo on pikkusen mustunut. Niin on. On siinä monella sitä vempelettä tällä auton alla, kun kahtoo tälle. Mulla olisi vähän ratkaisuuttu enimpiä törkiä poistus. Niin, tuossa moottorista. Nyt se on hyvä rapsutella. Joo. Siinäpä sulla on vähän arpeettia huomisillaksi. Joopa, kylläpä. Mutta meidän pitää lähteä jatkamaan, jos meidän saunaan kerätä. Pitää vielä käyttää nuokki koodat. Tää on varmaan laitettu loppumetreillä tähän auttoon niin uudet jouspakaat. Niinkö eppäin? Niin jäntävät nämä jouspakaat. En tiedä, liikö korottavat peräti vai liikö vaan niin jäntävät. Niin. Vähän vaikuttaa, että ne on pikkusen niin pontevammat kuin alkuperäiset. Jaa. En ymmärrä kyllä minä, että minkälaiset alkuperäiset pitäisi olla. No niin, semmoisella jyrkällä kaarella vielä, että kun vakiojouset ja vähän kuolleet on, niin ne on melkein suorana tuossa. Okei. Okay. Niin se tuolle niin kuin antaa peräksi sitten. Niin. Joo. Paljon pehmeämmän aloiset pakat on tässä kuin tuossa puolassa. Eikö tämä ollut aika hyvä niin kuin aija sille tämä niin kuin oli, muuten? Tämä on paljon pehmeämpi jousen. Paitsi että tietysti oli romu muuten, mutta niin. Niin, että... Tuossa on jotkut ekstra jäykät jouset tuossa punaisessa. Niin, se pomppii sitten. Turhan jäykkä. Mitähän varten liian joku on laittanut. Joo. Tämmöisiin tunnelmiin. Mie sitten sinne omalle kanavalle laitan sitten, niin jotain sitä, niistä tauluista, niin mitä kaikkia tauluja on, niin voin vähän tarinoja sinne, niin sillä on eri maalareiden tauluja, omiakin on, ja äitin tauluja on, ja kaverin tauluja on, ja sitten on tuntemattomiakin juttuja. Niin niistä laitan sinne.
Sieltä laitan sitten semmoista tarinaa sinne ja sitten minun piti tehdä tähän loppuun semmoinen kiva juttu, mutta minä nyt en tee, kun tähän videoon tulee tätä pittuutta. Niin tuota, ja muutenkaan en jouva, niin minä tein johonkin toiseen sitten, kun löysin kirpparilta semmoisen hauskan, en mitään hauska, mutta semmoisen vanhan tuota, mikä piispa se oli? Joku arkkipiispan puhe Raittiudesta. Niin se pitää, se puheetteille pitää, ainakin osittain se on aika pitkä. Mm. Tota, vuodelta joskus 40 ja jotain. 47. Niinkö se oli? Se oli vielä niin huvittavaa se koko viikko, mutta esitellään se vähän myöhemmin sitten. Mutta tämmöistä tänään. Siinäpä sitä tälle kertaa. Sun on tarrata. Niin, ei kun moi. Yeah.